Terve! Vahde Fast-kanavalta taas. Terve. Me ollaan Jyrin kanssa kauan sitten soitettu yhdessä pidebändissä mitä Show What. Tehtiin aikana aika paljon keikkoja sillä ja me oikeasti treenattiin todella paljon. Varsinkin siihen niin alkuvaiheessa, kun aloitettiin rakentaa sitä bändiä. Mutta nyt me ei olla soitettu mitä 4 vuoteen. Jotain semmoista, että bändi on ollut telakalla. Mutta meidän rumpalilla oli synttäripileet tulossa, se osasi niin ison osan bändejä, missä se on soittanut yhteen tapahtumaan. Ja siinä olikin sitten aika monta niin liikkuvaa palasta koko hommassa, että pitkästä aikaa yritettiin löytää niin yhteistä aikaa, käydä treenaamassa vanhoja biisejä ja miettiä, mitä me voidaan esittää siellä, mitä me vielä muistetaan soittaa niiltä ajoilta, koska kerran aikataulu oli aika tiukka. Joo, oli kyllä. Mitä me 2-3 treenit ehdittiin vetää? Jotain sen suuntaista. Joo. Ja totta kai kotona piti tehdä läksyt, että käydä biisit uudestaan läpi, mutta ongelma oli myös se, että niitä ei kovin orjallisesti soitettu yhteen versiota, vaan niissä oli aika paljon sovituksia ja kikkailuja ja potpureita ja sotkettiin sitä sun tätä mukaan. Musta tuntuu, että me muutettiin niitä vähän siitäkin, että miten oli ollut alun Joo, kyllä ne muuttui itse asiassa aika paljonkin, että niitä tuli jo omia pikkujuttuja, mikä sen bändin niin hienous tavallaan oli aina, että vähän keksittiin punainen lanka uudestaan. Mutta iltaan tuli 6 bändiä. Ja se oli 2 selkeää headline-bändiä, paikallisesti yksi iso niminen coveribändi ja sitten niinku nouseva heavy-bändi, mikä oli niinku tavallaan toinen pääakti. Eli lavalle laitettiin kaikki tavarat niitä varten, ja ne oli ainoat, jotka ehti tehdä soundcheckin. Niin, että mitä ilta rupesi tuomaan tullessaan, kun me mentiin sinne, niin tavallaan siitä nyt niinku vähän puhutaan, että jouduttiin menemään tilanteeseen, missä niinku omaa setupia ei voi käyttää, siis omia laitteita ollenkaan. Että lähinnä otat vaan kitaran mukaan ja sitten vaan keikalle. Joo, täällä tapahtuu. Semmoisia tapahtumia on kyllä jota enemmän tai vähemmän, ei niinkään ihan suorastaan rahankeruun hengessä, vaan muuten vaan viihteellistä järjestetään, että jos on tosiaan monta esiintyjästä, siellä on vaan se tietty backline. Ja sitten siitä tulee mukana myöskin aika usein tämmöinen, että lavalla on ahdasta. Paha tuoda myöskään niitä omia laitteita sinne. Joo, kyllä. Ja nyt oli vielä sitten se, että backlinein säätöihin ei oikeastaan saanut koskea. Ne oli tehty niitä pääbändejä varten, koska siinä vaiheessa oli jo yleisö sai tulla sisälle, että osa bändeistä esiintyi suljetustilaisuudessa, mikä oli yksityispileitä ja näin. Niin nyt tavallaan joutui yksinkertaista siinä, kun mietittiin treenivaiheessa, että mitä tulee tekemään, niin mä jouduin ajatuksestani heti poistamaan oma pedalboardi, missä on yhtä sun toista hilavitkutinta ja sun muuta. Että piti yksinkertaista myös sitä, mitä me soitettiin. Mitä kaikkea sulta sitten jäi oikeastaan pois siinä? Sellaista, mitä voisit kuvitella, että olisit käyttänyt? Mä olisin varmaan käyttänyt siellä muutamia efektejä, ihan siis muutamiin biiseihin mausteeksi, jotain phaseria tai koorusta tai flangeriäkin jopa. Se oli muutama juttu, mikä mä olin miettinyt, että se flangeri olisi voinut toimia tosi siististi. Säröpuolella niin meillä on biisivalikoima oli niin iso, että siellä on ollut biisejä, missä oli kevyempää rosoa ja sitten taas iso, voimakkaampaa, melkein heavy-mättöä. Niin nyt joutuu oikeastaan hakemaan semmoisen yhden särön, minkä tiesit, että saat käyttöön yhden tietyn nupin, mistä on kliini ja särö, ja sitten sillä mennään. Että kitaran volumepotikalla vähän säädellen, ne haki vähän miedompaa tai rankempaa säröä. Joo, tuo jännä juttu, kun taas sitten mä oon tuossa samassa bändissä siis liidikitaristi ja liidilaulaja. Niin sitten varmaan osittain myös siitä johtuen mä oon itse koettanut aina pitää kovin pienenä sen soundipaletin ja sitten hakea muulla tavalla. Mahdollisimman vähän polkemista, mahdollisimman vähän asioita, mihinkä joutuu keskittymään. Ja se ei ole kiva, jos joutuu ruveta käymään steppauskurssella, että sun pitää painaa hirveän paljon. Mutta just se, että mä tykkään käyttää väliä mausteeksi jonkin verran efektejä. Toki niissä pitää miettiä, että mihin laittaa ja mitä laittaa. Että liikaa ja se homma ei toimi. Et koko pakkaa kuitenkin pitää miettiä. Meillä on iso bändi siinä. Siinä on 4, jotka laulaa, 5, jotka laulaa. Meillä on kiipparit, 2 kitaraa, basso, rummut. Siis ei sinne voi joka paikka lykätä mitä vaan. Mutta enemmän mua itseä jännitti se, että kun ei tiennyt yhtään, että mitä kitarakamoja saa käyttöön. Et mä en tiennyt yhtään, että mikä vahvistin siellä sitten lopulta tulee olemaan. Ja kun ne alkutiedot vaihteli, että välillä oli, että siellä tulee mahdollisesti joku mallintava vahvistin sitä toiselta heavy-bändiltä tai mitä siellä toi sitten loppujen lopuksi. No kävi hyvä tuuri sinänsä, että siellä oli sitten loppujen lopuksi Mesan Express-nuppi. Joo. Mikä jollain tasolla tuttu. Äkkiä vaan katsoo, että missä se kanavanvaihtopedaali on ja siinäpä se. Mä lähestyin ihan toista kautta asiaa. Että no okei, mulla olisi kuulunut mun setupiin iso putkimylly ja niin edelleen, mutta luonnollisesti ei siihen tilanteeseen voi. Niin mulla on sitten kotona äänityskäytössä, mulla on Bossin GT8. Se on se, mikä se on hetkessä, 3. uusinko se on niistä. Taitaa olla mä. On se, siinä on GT10 ja GT100 tullut välissä.
Mä ajattelin, että sillä mä niin eliminoin niin mahdollisimman niin paljon niin sitten niin näitä niin eri muuttujia, mitä siinä voi olla. Kuitenkin tottunut sitä itse käyttämään, joskaan mä en ole tainnut kerran aikaisemmin itse asiassa. On käyttänyt GT8 sillä lailla, että keikalla mä oon lyönyt sen linjaan. Joo. Eli nyt mä tein niin sen taas, ja siinä on vähän semmoinen, että siinä on niin aina siinä on niin pikkasen niin arvaamatonta, että mitä sitä tulee. Joo, ja se ei meillä ollut soundcheckia. Ei ollut aikaa ruveta miettimään ja laittamaan niitä, mutta just silloin mä itse pyrin niin mahdollisimman yksinkertaiseen silloin. Joo. Mitä vähemmän mulla on aikaa niin kuin keikoilla niin kuin tommosiin, niin sen niin kuin tavallaan enemmän mä yksinkertaistan sitä koko hommaa. Joo. Et kesäfestivaalikeikoilla mä huomasin oman bändin kanssa just se, että niinku, joitain juttuja vaan jätti pois vaan sen takia, että soundcheckia ei ollut mahdollisuus esimerkiksi tehdä ollenkaan. No mulla taas on niinku silleen, että niinku, mulla olisi niinku varmaan enemmän liikkumavaraa, jos mulla ei olisi niinku aina sitten mikrofonia itsellä. Aivan. Koska siis jos mä olisin pelkästään kitaristi, niin sitten okei, ihan mitä vaan, mulla on aikaa tehdä kaikkea. Mutta sitten kun mulla on se mikki siinä ja sekin pitää huolehtia, niin sitten mulla täytyy olla jotain tuttua, niin silloin se GT8 niin kun nousee arvoon arvaamatta. Mä tiedän, mitä sen kanssa voi tapahtua. Ja siinä sitten, niin okei, tää on kans tuollaisen monen bändin jutussa, että monitoroinnin kanssa voi olla vähän sitä ja tätä, että mä soitin kuulemma hienon kitarasoolon, mä en itse kuullut sitä. Juuri näin, eikö siis se monitorointi, niin siellä lavalla oli ahdasta monitorointi, miksajat teki kaiken mitä voi ja ne oli hyvät teknikot talolta. On niinku, niitä itse asiassa kaikki unohtaa välillä niinku, kiittää tai mainita, nehän tekee älytöntä duunia siinä hommassa. Ne on semmoisia, että ne mahdollistaa sen, että se kaikki tapahtuu ihan oikeasti. Ja niillä on mielettömän pitkä pinna myös. Kyllä. Täytyy nostaa hattua siitä. Kyllä se on aika raskasta 6 bändiä miksata illassa. Mutta se, että kyllähän siellä niinku vaikeuksia oli, mä en kuullut puoltakaan keikan aikana oikein kunnolla mitä tapahtuu. Ja se, että niin koko ajan vähän piti hakea sitä omaa paikkaa siellä lavalla. Että muutamia biisejä oli semmosia, missä mä niinku haluan oikeasti kuulla tietyt instrumentit. Joo. Esimerkiksi niinku, Another Brick in the Wallis, niin mä tykkään kuulla mitä meidän basisti soittaa. Joo. Ja mä tavallaan jotenkin niinku sen kanssa pelaan siinä joissain jutuissa, mutta niinku tavallaan tärkeintä oli se, että nyt pitää osata ne biisit ihan oikeasti. Vaikka sä et kuule mitä muut soittaa, niin silti, että kun sä vaan pysyt jyvällä, että vähän kuulet mistä laulu tekee tai mitä rumpali tekee, niin sä osaat ja tiedät missä mennä. Joo. Ja tuossa itse asiassa nousee justiinsa kanssa se, että mä olen itse asiassa hiljattain puhunut muutaman niin kokenemankin muusikkokaverin kanssa, jotka kansa ajattelee vähän samalla lailla kuin minä, että ei mennä treenikämpälle treenaamaan niitä biisejä, vaan siellä niin kuin tuodaan se paletti yhteen. Että oikeasti työ tehdään kotona, ja siinä on se, että ja niin kuin tosiaan Souvatin kanssa niin tosiaan tehtiin kova pohjatyö. Joo. Tehdään niin kuin kotiläksyt kotona, koska se, vaikka niin kuin sulta häviää muut soittajat sitä ympäriltä, se biisi on sun osalta aina sama. Kyllä, se on totta. Ennen kuin toisin sovitaan. Joo, on. Ja lähestymistapojahan on aina asioihin niin monta. On, joo. Bändit kehittelee omat lähestymistavat ja niin poispäin, mutta toi oli aika jännä huomata sitten niin lopulta, että kun katsottiin, että mitä me soitetaan siellä, niin siellä oli muutama semmoinen biisi, että mä ajattelin, että ei hemmetti vielä. Näitä ei ole oikeasti soittanut 4 vuoteen. Joo. Et, niin kuin Another Brick in the Wall on aika haasteellinen kappale. Mä mietin, että niin miten me tähän saadaan toimimaan. Mutta sitten kuitenkin se pohjatyö, kun ruvettiin sitä soittamaan, niin se tuli vähän niin kuin selkärangasta. Joo, niin tuli. Sitten, tiedätkö mikä on kanssa jännä huomata, on sellainen, että yksi biisi, mitä vedettiin siinä, oli Green Dayn Basket Case. Ja mä soitan ja laulan sen biisin. Ja, siis mä vielä tänäkään päivänä, mä en vaan kerta kaikkiaan, se ei niin kuin tuu täysin selkäytimestä. Ja toi on taas just sitä, mitä... Valikoivaa muistia. Joo, jotain semmoista. En mä tiedä mikä siinä on, mutta joskus musta tuntuu itsestä, että mun on helpompi oppia joku kappale kuin joku toinen kappale. Ja mä en edelleenkään tiedä miksi. Joskus vaan joku kappale, niin se oppii niin kuin tosi nopeasti. Ja sitten taas toisaalta tuntuu, että pakertaa jonkun tietyn kappaleen kanssa koko aika ja pitkän aikaa. Ja silti tuntuu, että se ei vaan niin kuin jostain syystä asetu aloille. Joo, sä voit vetää sitä kappaletta edes kuinka kauan. Etkä niin kuin vielä, vuosien päästäkään sä et niin kuin, on esimerkiksi sitten vaikka joku säkeistö, joka ei, se ei vaan jää tänne, ei. Juuri se säkeistö, ei. Aivan. Mutta toi on myös semmoista niinku, että kokemuksen kautta oppii aika paljon. Että tavallaan tossakin keikalla niinku huomasi, että me ollaan yhdessä otettu paljon keikkoja ja tunsi paikan ja ties mitä niinku teknikot on. Niin tavallaan se oli loppujen lopuksi niinku aika helppo tilanne, vaikka siellä joutui niinku miettimään, että niinku mitä tehdään ja vähän miettiä, että yksinkertaista tiettyjä asioita ja ei soundcheckia, että niinku hakemista niitä tekojen biisien aikana, mutta loppuun asti saatiin kunnialla se homma ja tavallaan se hyvin toimi, mutta mun mielestä siinä oli aika paljon just sitä, mitä tuo niinku kokemus, se, että mä itse niinku
tykkään härvät erilaisten kitaralaitteiden kanssa ja tutkia, että miten ne tekee sun muuta, niin aika äkkiä pääsee jyvälle vahvistimesta kuin vahvistimesta. Niin. Ja kaikkea tämmöiseen näen, että niin kuin tavallaan kokemus tuo aika paljon lisäarvoa noihin hommiin. Tai itsellä niin kuin, onko turvallisuuden tunne oikea sana, mutta siis se, että niin kuin tietää vähän paremmin mitä tekee. Joo. Täytyy sanoa, että mä itse harvoin tulisi ajatelleeksi että kuinka paljon voisi hyötyä siitä, että oikeasti menee ja niin tutustuu niihin kamoihin. Täytyy tunnustaa, että mä en aina kauhean paljon sitä tehnyt. No, periaatteessa onhan kitaravahvistimis, niin kaikki on periaatteessa aika yksinkertaisia kitaran sisäisesti tulee ääntä. Mutta sitten niissä on niitä ominaispiirteitä, ja että jos sulla on mahdollisuus säädellä, ja onko yksikanavainen, onko kaksikanavainen ja niin poispäin, niin se on ne omat kommervenkkinsä. Mutta niin kuin hankalinta mun mielestä tuolla oli just se, että ei oikeastaan mihinkään säätöihin saanut koskea. Joo, niinpä. Et niillä soittaa vaan mitkä oli. Aivan. Se oli oikeasti itse asiassa eka kerta, kun mä oon soittanut tommosen keikan. Väitän, että eka kerta, että on soittanut keikan, ettei voi oikeastaan niin muuttaa mitään soundeja lavalla. Joo. Tuossa tapauksessa on saattanut sitten ensimmäinen kerta, että sulla on ollut hevimpi särö kuin muulla. Joo, hyvinkin mahdollista. Siinä oli aika rouhea särö. Kyllä. Mutta niinku, mitä mä voisin omalta kohdalta vielä sanoa, että mä en varmaan sitten mun niinku varsinaista särösoundia saanut ihan kohdalle. Ja sitten toisaalta, kun en ole aivan täysin tottunut, kuitenkaan sitä GT8 käyttäen, se aiheutti muutama pikku muuttuja siellä kyllä sitten välillä. Että... Mä huomasin, että mä parissa kertaa keikalla yritin hakea, että missä se mun peräpuoli on, että nyt pitäisi tehdä jotakin. Ei ollutkaan nyt noin äkkiä kanavan vaihtoja. Sitten jotain semmoisia rutiineja itsellä, kun on tottunut niinku, että mä aika monesti käytän viritin pedaalissa, että mä katkaisen signaalin biisien välissä, jos pitää tehdä jotakin. Tai siis silleen, niin mä kävin etin sitä jalalla, niin että nyt biisi loppuu, että nyt voi laittaa pois ja sitten tehdä jotakin mahdollisesti. Niin nyt se ei sitä ollutkaan siellä. Uskoks Marko, että mulla ei ole käynyt pienessä mielessäkään ikinä käyttää mun viritepedaalia noin, vaikka se on aivan täysin luonnollinen ajatus. No totta kai samalla voi virittää, mutta siis se, että mä käytän jostain syystä, niin on... Joo, toki, mutta siis se on aika outoa, että tämmöisiä pikkuja asioita niin kauan kuin mäkin olen soittanut, ei ole vaan tullut mieleen. No tavallaan toi taas kertoo sitä, että kuinka paljon erilaisia malleja kaikki nämä tarjoaa. Niinpä. Kaikki käyttää niitä eri lailla ja sen takia se onkin oikeastaan hienoa, että se voi vaan oppia koko ajan. Joo, kyllä. Mutta eiköhän me olla lässytetty tästä tarpeeksi, että varmaan tämän tapaisiin asioihin palataan myöhemminkin tässä samalla kun käydään näitä kitaralaitteita ja muita soittolaitteita läpi, että mitä kaikkea on tullut tuossa matkan varrella vastaan. Kyllä vaan, ja jaetaan lisää kokemuksia sitä mukaan, kun niitä tulee. Toivon mukaan hyötyä teillekin, kommentoikaa jotakin tuonne alas, että jos teillä tulee jotain itsellä mieleen. Tietysti halutaan kuulla, mitä teillä on kokemuksia. Loistavaa. Palaillaan, nähdään, kertokaa mielipiteitä ja kommentteja. Kiitos. Wirefast kiittää.